Gorilla me encintas. Mira un emelit. Ahora un buaque. No, nyt lees yksi leffa. Ja nytten minä laitan tuota kiremmäksi. Katsoa kamera. Sitten vielä näin. Ja lataa. Minä lataan sen ensin. Noin. Gorilla saa sen. Ja kuka haluaa mennä gorillan käsiin, että hän saa, että hän voisi vaikka saada jonkun pois tässä radalta, mutta muut pitää varoa, koska menee tänne päin tai tänne päin. Koska se oli koskaan. Tänne tai okei, tuo on ladattu. Ei vielä on, mutta kuka tänne menee? Joo, Hanne. Odottakaa siinä. Ja työnnä. Penkku, mä en tee sen mitään. Tuotiin yksi, sitten vielä fluk. Sitten vielä yksi meri. Sinitähti. No niin, mennään. Te saatte mennä gorillan käsiin. Okei. Okay. Että. Että. No niin, se varo. Sinä saat tulla pois. Sinä saat tulla pois. Hot wheel. Hot wheel skill. Hot wheels. Hot Wheels salama. Saat tulla pois. Hot Wheels. Vanhanapot saa tulla pois siitä. Yksi juttu vain. Muut saa varoa. Mitä tulta mun tee? Muut saa valoa. Älä matki. Joo, valo. Noin. Muut saa valoa. Älä mene ja sano! Saa sanoa. Ei se meidän pitää olla hiljaa. En ole. No niin. Niin. No niin, nyt en saada nähdä. Nyt en laitetaan. Se menee. No niin, gorilla. Pese. Jee, minä haluan. Olitte kunnissaan sinut. Noin. Sitten vielä toinen. Oi, oi. No niin. Ja nyt sen. Ladataan. Se ladataan nyt. Niin. Niin. Eli meidän pitää olla hiljaa. Ei. No niin. Niin. Tule tänne senten pikkuauto ennen voitan kuitenkin sinut. No en. Jee, auto. Jee! Minä pelastin yhden tai kaksi. Et pelastanut. Jee, minä pelastin yhden. No niin, saat mennä omalle paikallesi. No niin, kiitos.
Nytten! Joku toinen saa mennä siihen. Niin. Din. Siinä. Aloin. Jee. Haluan olla korilla kädessä. Niin haluan. No niin. Niin. Me ollaan jo oltu. Niin. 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 Voidaan ampua se minun kaverini sinulta. Nyt varmaan kyllä pysty sitten. Koska. Tuo meni sittenkin pieleen. Oi, tuo meni sittenkin pieleen. En etsinyt. Uudelleen sanoo tuomari. Tuo meni pieleen. Mä laitan mun täysin. Lataa perunat. Muistatko sä sen pavun? Ei. Se meni taas pieleen. Jos ei pelasta, niin mä en kuuntele. No niin, nyt teen. Jei! Katsi Spider-Maniin! Nyt en vielä saa mennä. Hän. Kuka pelastaa? Sitten jonkun. No niin. Minun vuokkini pelastaa molemmat. Ja työ. Toimitaan pieleen.